Erittäin mukavaa keskiviikkoiltaa sinne kotikatsomoiden puolelle. Tervetuloa suoraan Kirvesilmä-lähetykseen legendaarista Hakametsästä. Tänään Tapparan vastustajaksi kello 18.30 alkavaan otteluun on saapunut Kouvolasta KK. Tänään studio isännän vieraana asiantuntijana Tuukka Mäntylä. Tervetuloa Tuukka. Kiitoksia jälleen kerran. Tänään on hieno peli luossa. KK, erittäin kova vastus. Kaiken järjen mukaan tänään pitäisi olla hyvää viihdettä tiedossa ja KK:lla on laadukas porukka, niin se tietää yleensä sitä, että tulee hyvä kiekkoilta. Mennään tarkemmin kokoonpanoihin tuossa myöhemmin, mutta Anton Levtsi, taikuri palaa kokoonpanoon, erittäin iso juttu Tapparan puolesta. Erittäin iso juttu ja myös näin nykyisenä fanina, niin fanitan erityisesti myös Antonia, pelannut huikeasti alkukauden ja oli liigan kuumin pelaaja ennen tuota pientä loukkaantumista ja nyt takaisin ja toivotaan, että saadaan taas nauttia taikurin hienoista esityksistä. Ja ylivoimaan tulee erittäin iso kapellimestari takaisin siihenkin. Kyllä ja siihen on tarvetta ollutkin, että siinä on toiminut ihan ok, mutta siinä on kyllä Antonille tila. Tosiaan viimeksi oli Saipa lauantaina ja siinä vähän puskettiin päätä pensaaseen niin sanotusti Saipan trappia vastaan, mutta tänään on ihan erityylinen peli tulossa. No toivotaan, että tänään tulee niin sanottu oikea jääkiekkopeli, että Saipa puolusti hyvin ja niillä oli vähän erilainen taktiikka ja ne ei niin yrittänytkään sitä kiekon kanssa pelata. Mutta mä uskon, että KK:lla on ihan erilainen joukko ja ihan erilainen materiaali, että ne myös yrittää pelata ja karvata ja tehdä peliä tästä näin, niin todennäköisesti nähdään vähän erilainen kiekkoilta kuin viimeksi Saipaa vastaan. Niin, Tappara ja KK:han on kohdannut tällä kaudella kaksi kertaa ja voitot on 1-1, eli erittäin tiukka ottelu. Pari on niidenkin valossa tullut. Oi, ja sarjataulukko on aika tiukka tässä näin, että saman verran pelejä molemmilla ja KK on kumminkin 3 pistettä jäljessä, että iso peli pisteidenkin valossa. Se on juuri näin. Me ruvetaan siirtymään tuonne alakertaan. Siellä on pelaajahaastattelussa Maxim Matuškin valmiina, niin siirrytäänpä sinne. Tervetuloa pelaajakäytävälle myöskin Kirvesliven parissa. Paikalla on Tappara-puolustaja Maxim Matuškin. So, Maxim, you've been here since the end of January. How's it going in Tampere? Well, it's fine. We're preparing for tonight's game, so got a big game coming up. We're excited. The last week wasn't so good if we look at the results. What has the coaches been saying? No, I agree. We just need to be better. We need to win hockey games. There's still 20 games left, so a lot of points, and we'll start tonight. A lot of points, and what we expect from you are goals and assists, as you have been doing since you arrived. How do you comment your start in Tappara? Well, I just trying to help the team win. If I produce and we win, of course it's good, but it's all about the team win, so we need to go out and start with 3 points today. Power play is very important. Your role is very big with Tappara power play. How do you guys work with that? Is it what the guys prove that every day? We know it's special teams, PP, PK, it's a big part of the game today, so we need to win all those small battles, and that's gonna help us a lot to win hockey games. Okay, so now against KK, what are the main facts? What should we do to win today? Score more goals. Okay, that's fine. Thanks. Näin Maxim Matuškin. Hetken kuluttua saadaan KK-päävalmentaja Jussi Ahokas paikalle, joka itse asiassa saapuu tähän juuri. Otetaan pieni desinfiointitauko ja hetken päästä jatketaan KK:n kanssa. Näin, Jussi Ahokas, KK:n päävalmentaja. Tässä on vajaa 40 minuuttia pelin alkuun. Minkälaiset tunnelmat KK-leirissä? Ei, hyvät odottavat tunnelmat. Että on ollut hyvät. 2 peliä pelattu tällä kaudella. Molemmat on ollut tosi hyvätasoisia liiga-otteluita. Ja viimeksi täällä, kun oltiin, hävittiin ja taas kotona voitettiin. Et yritetään kääntää nyt, että nyt täällä Hakametsässä otettaisiin vihdoin viimeisen voitto.
Mitä sanot KK on tämän hetken pelillisestä tilasta? Teillä on ollut ehkä pikkusen tuloksellisesti nyt vaikeampaa. Toki täytyy sanoa, että myös sarjaohjelma on ollut aika haastava. Missä KK menee? Ei, kyllä meillä on ihan hyvä tilanne. Tietenkin ollaan pelattu pari peliä vähemmän kuin muut, 2-3 peliä vähemmän kuin muut. On saman verran kuin Tappara, että tänään on 6 pisteen peli periaatteessa. Mutta ei ihan hyvä tilanne. Nyt on nämä pelin ruuhkaviikot alkamassa ja nyt niitä pisteitä pitää vaan ottaa, jos haluaa mieliä tuonne kuudesakkiin. Niin ja sinne tietysti mielitään. Teillä oli tässä, kun siirtoreja umpeutui, niin teillä oli aika vilkas toi viimeinen viikko. Sano muutamalla kommentilla uusista kavereista, mitä heiltä odotetaan? No ennen kaikkea niin saatiin hyvin, tiedetään pelaajat ja saadaan semmoista laajuutta meidän rosteriin, että meillä ennen kaikkea niin on vähän menty koko kausi aika minimaalisen määrällä pelaajia, niin sitä, että jos loukkaantumisia tulee, niin ei kaadu siihen ainakaan, että ei pelaajia ole. Mutta hyviä pelaajia kaikki ja odotetaan nyt jossain vaiheessa, milloin pojat pääsee irti sit meidänkin sotisovassa. Siinä on ilmeisesti otettu toisaalta vähän oppia myös viime kaudesta. Muistetaan KK on loistava kausi, mutta loppukauteen tuli loukkaantumisia aika tavalla. Nyt on varauduttu vähän siihenkin sitten. No joo, viime vuonna Hakulinen ja Bonsakseen tosi loukkaantui, ja eihän ne ole harmittavia ja ei voi mitään, mutta pakko siihen on varautua, että täytyy koputtaa puuta, että tämä kausi on, no Mingo ja meillä meni sivu, onneksi löydettiin Tomas tilalle, ja mutta niitä vaan, ja Koivisto Kimi meni kanssa, mutta ei sille, että se kuuluu tähän lajiin. No se on totta, ja nyt varsinkin kun pelataan tosiaan tiukkaan tahtiin, niin kuin sanoit, niin on hyvä varmasti näihin varautua. Tänään Tapparaa vastaan, niin kuin sanoit tuossa, niin hyviä pelejä nähty tällä kaudella pari kappaletta. Mitä tänään odotat omalta joukkueelta? Minkälaisia otteita pitää nähdä, että voitto tulee? No kyllä meidän pitää pystyä puolustamaan hyvin ja meidän pitää pystyä käyttämään meidän tai hyökkäysalueella viivaa enemmän. Meidän pakkien toimitukset pitää saada läpi ja meidän pitää voittaa se maalieduskamppailu tänään. Että sitä kautta ja totta kai puolustaa hyvin, että jos Tapparan mieli voittaa. Ihan pari sanaa vielä sun omasta urasta. Vahvaa esitystä tuolla nuorten leijonien parissa ja junnumaajoukkuessa ylipäänsä. Ja nyt KK kanssa pari kautta erittäin hyvää työtä. Huhut on vienyt sua milloin mihinkäkin, jopa NHL. Missä omat tavoitteet on tällä hetkellä? No, mennään nyt kausi kerrallaan ja huhuja on kaiken näköisiä. Kaiken maailman juttuja niitä kirjoitellaan. Mutta mennään nyt päivä kerrallaan ja koitetaan saada tästä kaudesta niin hienoa, että olisi jäisi jotain takataskuukin tästä kaudesta. Totta kai sitä odotetaan. Ei muuta kuin erinomaista peliä tällä illalla. Kiitos haastattelusta. No niin, kiitos paljon. Näin tässä vaiheessa koppikäytävältä Jussi Ahokkaan ja Maxi Matuškinin mietteitä. Hetken päästä saadaan vielä tänne yhteyttä ja otetaan Tappara-valmennuksesta Tuomas Tuokkolaa haastatteluun, mutta käydään sitä ennen studiossa. Kiitokset Kimmolle siinä alakertaa. Maxi Matuškin sanoi aika hyvin siihen, että pitää vaan tehdä enemmän maaleja kuin vastustajani niin voitota. Joo, Matuškinilla tuli aika perus hokijargonia siinä ja tottahan se on. Enemmän maaleja tarvii tehdä ja Matuškini on isossa osassa, varsinkin siinä ylivoimassa, mistä tuossa puhetta olikin. Että ja on toiminut, kumminkin piste per pelitahdilla on operoinut tässä meillä, että aika iso palanne ja yllättävän kova jätkä ollut. On erinomaisesti tullut joukkueeseen sisään. Maxi Matuškin pelaajan ostossa myöskin ensimmäisellä erätauolla, mutta Matuškinista vielä sen verran, tosiaan niin kuin sanoit, niin piste per peli 2+12 ja 14 peliin, niin se on pakilta aika kovaa tekemistä. No se on kovaa tekemistä ja hienosti on tullut porukkaa ja sanotaanko näin, että Matuškin oli yksi niistä kavereista, mikä on saanut tuon kelkan kääntyyn tuossa siinä vaiheessa, kun Tappara rupesi voittamaan, että yleensä se ei lähde ihan noin sormia napsauttamalla, mutta hänellä lähti. Hyvä, että lähti. Nyt siirrytään takaisin Kimmon haastattelupisteelle. Siellä on valmiina Tuomas Tuokkola. Nyt ollaan saatu haastatteluun Tapparan valmennuksesta Tuomas Tuokkola. Tovi vielä aikaa pelin alkuun. Otetaan vähän kiinni viime viikosta. Ei varmasti saatu tuloksellisesti ihan sellaista viikkoa kuin haluttiin. Minkälaisia ajatuksia näin jälkikäteen siitä herää? No joo, Hämeenlinnassa pelattiin niin kuin semmoinen
tai oikein muistella noita pelejä, että mitä tässä on pelattu, mutta siis Hämeenlinnassa pelattiin niin kuin ihan hyvä peli ja siellä jäi uupumaan niin kuin semmoinen hyökkäyspelaamisen rytmi, että olisi päästy siihen peliin kiinni ja selkeästi Jyppiä vastaan sitten kotona, niin se oli meiltä huono peli. Se oli niin kuin kieltämättä huono peli, että ei päästy niin kuin siihen hyökkäyspelaamiseen ja niin kuin kokonaisuutena siihen, että mitä se pelin ratkominen olisi vaatinut. Ja Jyppi ei missään nimessä ollut hyvä siinä pelissä, että se oli niin kuin meiltä huono suoritus. Ja sitten niiden kahden tappion kautta, niin sitten lauantai ei meinannut lähteä Saipaa vastaan millään käyntiin ja saada olla tyytyväisiä siihen. Kolmas erähän oli jo sitten niin kuin meidän ja olisi pitänyt ratkaista se peli, mutta sitten kun se olet niin sanotusti lähtenyt väärällä jalalla ja herännyt väärällä jalalla aamulla, niin se päivä on sitten semmoinen. Mutta siinä saatiin kolmannen erä paremmaksi, ei saatu maalia, mutta sitten onneksi jatkoajalla saatiin ja päästiin voiton syrjään kiinni. Alkukaudesta tuskailtiin vähän sen kanssa, että kun pelejä oli harvakseltaan, nyt pelejä on paljon. Tietysti siitä pelaat varmasti tykkää, mutta mitäs valmennuksen kautta? Tässä ei ihan hirveästi ehditä kuvioita punoon. No ei, kyllähän tässä on viimeisten viikkojen aikana niin harjoittelu ollut ihan minimaalista niin kuin sen kuormankin takia. Ja tietysti meillä on ollut vielä paljon pelaajia pois, että me ollaan käytännössä samalla rosterilla vedetty. Että tietysti onneksi nyt Juki tuli takaisin ja Antsa tulee tänään takaisin, että saadaan sitä laajuutta tuohon ja pystytään ehkä vähän kierrättäänkin jopa. No niitä asioita ei ole vielä keritty miettiä yhtään. Mutta totta kai se, että tämä on eriskummallinen kausi kaiken kaikkiaan, ollaan äärettömän tyytyväisiä, että saadaan pelata ja päästään niin kuin mittaan tuonne jäälle sitä. Ja meidän on sopeuduttava siihen hetkeen, mikä on. Ja nythän on pelattu käytännössä tiiviimmin kuin playoffeissa on ikinä pelattu. Että se on se raakuus ja silloin se näkyy siellä pohkeissa ihan väkisin kaikilla joukkueilla. Mutta niitä joukkueita, jotka jaksaa puristaa ja näkee sen illan merkityksen ja pystyy keskittymään siihen peliin ja siihen hetkeen, niin ne pärjää. Nyt on toisaalta nähty se, että meillä on siinä materiaalissa laajuutta. Se varmasti antaa vähän uskoa tulevaan. Jose Ahokas sanoi äsken tuossa haastattelussa, että on nähty hyviä Tappara KK-pelejä tällä kaudella jo kaksin kappaleen. Minkälaista ottelua itse odotat tältä illalta? No joo, KK on. Että tietysti aina vastustajavalmentajat kehuu toisensa, että se on se lähtökohta. Mutta jos me ajatellaan näitä tämän liigan joukkueita, niin KK on tällä hetkellä äärettömän hyvä joukkue. Ja niin kuin se nimenomaan se KK on niin kuin ote siitä pelistä, että niillä on oma tapa pelata ja ne on aggressiivisia, ne on aktiivisia, ne hyökkää raikkaasti, puolustaa suurella intohimolla, niin tämä on vähän niin kuin sanotaan, mikä Kalpasta on muodostunut semmoinen niin kuin intensiteettijoukkue, niin KK on tällä hetkellä hyvä intensiteettijoukkue, mistä on hyviä pelaajia ja hyvä maalivahti. Ja kyllä mulla on ihan sama odotusarvo tälle illalle, että tänään tullaan meneen kovaa ja meidän on pystyttävä kiekolla rytmittämään, hyvällä puolustamisella, kärsivällisyydellä rytmittämään sitä peliä, että se pitää olla meidän ase. Ota vielä jotain seurattavaa tän illan ottelusta yleisölle. Kehen Tappara-leirissä kannattaa tänään kiinnittää huomioon? Mä oon vihannut näitä. Toivottavasti kaikki onnistui hyvin ja kaikki on taas nyt tehty tämän parin päivän aikana. Nythän me saatiin onneksi tuohon kolmen päivän huili, tai siis ei nyt huilia, mutta pelitauko, että ollaan pystytty varmasti palauttamaan niitä energiavarastoja, että pystytään keskittyä siihen peliin, että on niin kuin enemmän virtaa siihen peliin. Mut jos mä ajattelisin nyt tuosta pelaajia, niin mitä viittasitkin laajuutta, niin kyllä Puhaka Henriksson akseli on niin kuin hypännyt äärettömän hienosti tuohon mukaan ja nyt Maline on siinä niiden sentterinä tänään, niin kyllähän pojille tuon työmäärän, minkä ne on tehnyt, tuon kehitysaskeleet, mitkä ne on ottanut, niin se olisi myöskin sitten, että tulisi se seuraava napsu, että tulee tulosta. Ja totta kai toinen asia, mikä eilen reeneissä näytti paljon paremmalta, jo niin ylivoimapelaaminen on meidän iso akilleen kantapää ollut viime peleissä, että kyllä me ylivoimaan tarvitaan tehoja ehdottomasti lisää, koska se on kumminkin se iso mahdollisuus tehdä niitä maaleja, että katsotaan kaikki liigan pelit viime kierrokset, niin 5-5 ei hirveästi maaleja enää tällä hetkellä tehdä, että kyllä tässä pelit kehittyy ja joukkue kehittyy ja pelithän on itse asiassa aika hyviä, intensiivisiä tällä hetkellä, että ainut mikä puuttuu, niin on se fiilis ja tunnelma, mikä tuolla on se yleisö toisen sinne mukanaan, mutta mennään nyt näin. Näin on mentävä tässä vaiheessa, ei muuta kuin kiitos haastattelusta ja tsemppiä peliin. Kiitos. Kiitos. Näin on alakerran tunnelmat saatu. Siirretään lähetystä Tuukka Mäntylälle ja Juha Kivelälle ja sieltä perataan sitten ottelun alkutekijöihin. Tänne alakäytävälle palataan sitten ensimmäisellä erätauolla. The feeling every player seeks. Of being in complete control, responsive, instinctual. Too quick to touch. Here's a break. Shot. Completely
unrelenting. And he scores! Every player chases this feeling, but the best hold on to it. Tervetuloa takaisin studion puolelle. Siinä nähtiin molemmilta valmentajilta vähän hymyäkin kasvoilla ennen peliä, niin tämähän lupaa hyvää kiekkoilta. Joo, Tuokkola on aina semmoinen, joka on aika rento ja naureskeleva näissä haastatteluissa. Ja niin sanottu helppo haastateltava, että siihen ainakin tarinaa tulee aina. Ja Ahokas, niin se on tehnyt tosiaan hyvää työtä niin kuin tuossa oman uransa eteen ja aika näyttää, mihin hän on menossa. Aika määrätietoisin askeliin on Ahokas liikkunut, että on ollut nuorten päävalmentajana U20-joukkueessa ja U18 Leijonissa ja nyt sitten Liigassa myöskin. Niin, niin ja sen on menestystä myös niissä maajoukkueissa, että se on aina, ne on aina semmoisia, mikä ei ole ihan selvyyksiä, että siellä on, jos jonkinnäköistä on näkynyt kokeilemaan ja Ahokas on siellä tosiaan menestynyt aika hyvin. Ja mitä mä nyt olen tuossa penkin päässä kattellut, niin kyllä siitä niin kuin huokuu semmoinen itseluottamus, että se olisi niin kuin siellä ollut pitempäänkin, että se ei ole kyllä siellä nöyristelemässä näitä vanhoja konkareita ja tykkään kyllä hänen tyylistään. Ja semmoinen hauska yksityiskohta, että hänhän puhuu pelkästään englantia kopissa ja jäällä, että ei käytä suomea oikeastaan ollenkaan. Niin se on mielenkiintoista, että tota, semmoisia on, koska olen nähnyt myös semmoisia valmentajia, joiden englannin kielen taito on, tota, ei ole niin hyvä. Mitäs Venäjällä? Siihen ei välttämättä puhuta oikein mitään muuta kuin venäjää. No siellä ei puhuta kuin venäjää, mutta se oli taas välillä jopa etu, niin sitten voi sanoa, että niet bude mai ja antaa mennä, niin sitten joku kerta oli semmoinenkin valmentaja vähän huusi ja niin sitten kun sanoi, että niet bude mai, niin se heitti vaan hanskat tiskiin ja lähti menee, että antaa olla, mutta... Niin, mutta Tuokkola myöskin mainitsi siitä ylivoimasta, että nyt oli reeneissä näyttänyt paremmalta, vähän ollut tuskasta välillä se ylivoima, niin tietysti Antoni tuo ison palan siihen lisää. Antoni tuo ison palan ja tota, se on aina vähän eri asia tuoda se sitten peliin, mutta se on hyvä asia, että reissä rupeaa vähän toimimaan, se tuo jätkille kumminkin itseluottamusta ja sitten kun se siirretään vielä peliin, niin toivottavasti tänään nähdään, että kiekko liikkuu. Toivotaan näin. Tässä vaiheessa voitaisiin katsoa tätä viime ottelun koostetta, mitä Saipa-ottelussa tapahtui. Tiukka pelihän se oli. Tiukka peli oli ja vaikka se pelillä tai näytti siltä, että se nyt ei ehkä maailman paras jääkiekko-ottelu, niin Saipahan pelasi erittäin taktisesti ja puolusti hyvin ja Tappara joutui vähän puskeen siinä päätänsä seinää. Ja ei ihan valmentajakaan varmaan, tai Tapparan valmennus ei varmaan ollut tyytyväinen siihen, mutta kyllä voitto sieltä, niin se oli hyvä. Plus sitten, että Saipa teki siitä pelistä semmoisen, että se, ne puolusti todella tiiviisti ja viisikkona ja purki peliä, että ei missään nimessä helppo peli pelata. Nyt tässä ruudussa juuri näkyy toi paljon puhuttanut maalivahdin häirintä, mikä sitten Saipa-valmennuksesta haastettiin. Siitä on ollut paljon keskustelua niin puolesta kuin vastaan. Ei oikeastaan nyt mennä enää siihen. Se on ollut tai mennyt tai niitä tulee ja menee, mutta vaikeita tilanteita totta kai. Vaikeita tilanteita ja nämä säännöt on mitä on ja siinä mielessä niitä sääntöjä voisi vähän ehkä rukata, koska ilmeisesti valmentajat ja jokut muut on vähän sitä mieltä, että toi olisi pitänyt ilman muuta hyväksyä, niin siinä mielessä ehkä olisi aika tehdä jotain muutosta. Ja tässä Saipa siirtyi 1-0 johtoon, suoraan jäähyltä pääsi läpitteen ja hieno maalin teki Saipan pelaaja siinä. Hieno yksilösuoritus ja pisti Heljangon kahville, että todella hieno maali ja siinä tosiaan oli pitkä ylivoima ollut ja ei ihan Matuskin enää jaksanut polkea kaveria kiinni, vaikka nopea jätkä onkin. Joo ja tämä oli aika klassinen esimerkki siitä, miten nämä pelit yleensä menee, toinen hallitsee ja sitten tulee se yksi vastahyökkäys ja toinen menee johtoon ja sitten se on sitä kilpparia loppuun asti. Joo kyllä ja siinähän justiin hylättiin se Tapparan maali justiin ennen, että, mutta onneksi ei selkäränkä katkenut siihen. Ja tässä nähdään sitten Tapparan tasoitusmaali, Bertrandi maalin tekijänä ja Tanus on tämän hyökkäyksen aivot. Joo, Tanus heittää tuossa noin kahdella kosketuksella rystyllä tuonne vähän niin kuin Nouluukin tietää, että missä Bernardi on ja hieno viimeistely ja Kallelle tämän maalin suu. Nimenomaan pelasi hyvän ottelun kokonaisuudessaan. Tässäkin ottelussa erittäin hyvin siis. Kyllä ja tekee paljon töitä ja vaikka välttämättä ei ole niin kauheasti niitä maaleja odotetaan, mutta välillä on ollut sellaista vähän
ei ole niitä tullut ja odotukset on kovat, niin tota, se on, nämä on tärkeitä nämä onnistumiset. Ja tästähän tuomittiin sitten Tapparalle rangaistuslaukaus ja Jukka Peltola. Joo, siinä oli hyvin lähti omistaja suora hyökkäys ja päästiin siihen vähän niin kuin puolittaiseen läpiajoon 2-1, ei tehty maalia siitä ja Jukille rankkari ja vähän sai vastustaa maalivahti siihen räpyläänsä, että ei tämä meidän Jukin patentti ei mennyt maaliin. Niin, se oli, niin kuin puhuttiin viimeksi, että Saipan pelaajat on juutavasti kattonut tätä lähetystä ennen ottelua, niin tiesi mitä tulevan pitää, mutta ei se kaukana ollut. Ei se kaukana ollut ja kyllähän Jukilla on muitakin kuin pelkästään tämä, mutta tuolla se on aika monta maalia tehnyt. Ja miksei yrittää sitä, koska se toimii niin useasti. Niin. Joo, sitä on pirun vaikea ottaa pois kyllä. Ja tässä sitten jatkoajalla nähdään ratkaisu. Eli Tappara pelasi 4-3 vasta ylivoimaa ja Matuskin ihan sen sitten loppupeleissä ratkaisi. Kyllä, että Tanus siinä hoisi, mikä pelasi hyvän pelin, niin hoisi ylivoiman meille ja siinä päästiin pyörittämään 4-3 ja kyllä sitä maali pitää tehdä ja hieno syöttö Chriseltä siitä ykkösellä tuosta läpitte, kun tuli reboundit ja totta kai pommi varmaan maali Matuskinilta, että ei tuommoinen jätkä tuosta erehdy. Ja tärkeä voitto, viikon, vaikea viikko noin muuten tuloksellisesti, niin päätetään voittoon, niin siitä jää hyvä fiilis. Tärkeä voitto ja nimenomaan se, että saatiin se lauantaille periaatteessa hyvä viikon lopetus, koska pystyttiin lopettamaan se voittoon. Nyt on ollut kumminkin se 3 päivää tässä, ei nyt huilia, mutta kumminkin henkisesti huilia ja koneet on saatu käyntiin. Niin siinähän on paljon helpompi lähteä siihen viikkoon, kun on voitto alla. Nimenomaan näin ja kyllähän ne viime viikon pelit muutenkin hallittiin käytännössä kaikkia pelejä, mutta sitten se maalinteko oli vähän tukkasta. Joo, hallittiin ja kun se on vähän kuin Suomen maajoukkue pelaa vähän niin sanottuja vastaajia vastaan, niin vähän viime viikko oli sama homma, että ne on vaikeita pelejä, kun on niin sanottuja heikompia joukkueita vastaan, mikä kumminkin taistelee ja riistää ja blokkaa ja tekee kaikkensa siihen eteen, niin ne ei ole helppoja pelejä ikinä ja varsinkin toi kertoo vaan se, että SM-liiga on tasainen sarja. Ja hyvä, että on. Tässä vaiheessa siirretään vähän katseita viime otteluun nimenomaan Vaishokkey älykiekkodatan myötä, eli mitä kaikkea sieltä on saatu irti tuosta Saipa-ottelusta ja katsotaan niitä seuraavaksi. Eli nyt puretaan sitten peliä isosti atomeihin. Siinä on kiekohallinta sekä aloitusvoitot. Joo, kyllä tämä kertoo sen, että miltä se näyttikin, että Tapparahan puolet enemmän hallitti tätä peliä ja oli kiekossa ja se oli vähän sellaista päätä seinään hakkaamista, mutta aloitusvoitot kumminkin aika lailla tasan siinä ja kertoi kyllä sen, miltä se näyttikin tuolta katsomosta katseltuna, että hallittiin peliä, ei saatu vaan oikein aikaiseksi niitä ratkaisuja, että nämä pelit on vaan semmoisia, kun pelataan tiukkoja pelejä, niin olisi helpompi, kun päästäisiin itse johtoon siinä, niin se olisi todennäköisesti sen kaverin olisi pakko vähän avata sitä omaa peliänsä ja saataisiin enemmän paikkoja, niin ne olisi helpompi pelata, mutta kaveri pääsi siinä pelissä johtoon ja siltä se näyttikin. Joo, mutta niin kuin tästä näkee, niin pelkällä kiekohallinnalla, kun ei pisteitä saa, niin maalit pitää kuitenkin tehdä. Joo, maalit pitää tehdä ja Saipahan pelasi niin kuin taktisesti sitä, mitä ne on pelannut tuossa jatkuvasti, että ne puolustaa ja materiaalilta ne ei ole niin kovia kuin mitä nämä jokut joukkueet on, että sen takia se näyttää tuolta ja hallitaan peliä, mutta ne on pelannut paljon tasureita ja niillä riitti se yksi piste. Sitten seuraavaan slaidiin, kun siirrytään, niin siinä on luistelumatkat sekä etenemäsyötöillä ja siinähän on eroa sitten meidän hyväksi nimenomaan. Joo, kiekko liikkuu nopeammin kuin pelaajat ja se, miten paljon me ollaan liikutettu enemmän kiekkoa, niin se niin kuin näkee tuossa selvästi, että luisteltu ollaan aika lailla saman verran. Kyllä. Siinä ei hirveästi eroja, mutta kiekon hallinta ja kuinka paljon ollaan liikutettu, niin se oli niin kuin ihan selkeästi meillä ja yleensä se on helpompaa, kuin se kiekko liikkuu. Niin ja kiekolla, kun ei ole keuhkoja, niin sitä kannattaa liikuttaa, no, seinän hapoilla. Se on ainoa, mikä siellä kulkee nopeammin kuin pelaajat. Kyllä. Sitten mennään eteenpäin. Ja mielenkiintoista on nimenomaan noi siniviivojen ylitykset. Ja siinä on iso ero meille. Kertoo toki sitä, mitä pelissä nähtiin, mutta joo, kertoo siitä kiekohallinnasta ja kuinka paljon meillä on ollut enemmän se kiekko nimenomaan ja kuinka paljon me ollaan yritetty hyökätä. Ja ollaan tässäkin niin kuin edellä paljon, että tämähän nyt ei sinänsä kerro
kerron niin paljon siitä, että kuinka paljon esimerkiksi Saipa purki pelkästään sitä peliä. Tämä vaan kertoo sen, että me olemme hyökänneet enemmän ja päästy ylittämään paljon enemmän, mutta ei ole kumminkaan päästy niille selville maalipaikoille, niin me ei päästy. Mutta kuten nähdään tuolta noita kiekoriistoja, mitä ollaan Saipan puolustusalueelta saatu, niin 10 kappaletta, niin se on aika iso määrä. Se on iso määrä ja Saipahan vaan esimerkiksi kolmannessa erässä, niin ne vaan purkista peliä, ei ne hyökännyt, ei ne yrittänyt edes hyökätä. Ja silloin kun me päästiin pikkasen syvemmälle, niin Saipahan joutui, ei ne kun ne yrittänyt hyökätä, ne oli eniten vaikeuksia silloin, kun ne yritti itse tehdä peliä. Siitä ne, niin kun, silloin ne tuli isoihin ongelmiin. Parhaat tilanteet hän sai sitä, kun ne yritti vaan purkaa ja mahdollisesti vahingossa sai sen kiekon, mutta tämä kertoo nimenomaan siitä. Niinhän se yleensä menee, kun toinen joukko joutuu ottaa vähän riskiä tai ottaa riskiä, niin sitten aukeaa niitä vastahyökkäyspaikkoja. Kyllä, ja se olisi ollut helpompi meille, kun oltaisiin tosiaan saatu se 1-0 johto siihen, niin Saipa olisi joutunut enemmän tekemään sitä omaa hyökkäyspeliä, ja se olisi taas, koska Tapparan puolustus ja hyökkäys on niin paljon laadukkaampi, että me oltaisiin todennäköisesti päästy paremmille maalipaikoille sitä kautta. Kyllä. Sitten katsotaan vielä jääaikoja, ja sieltä löytyy myöskin, eli Santtu Kinnunen eniten jääaikaa Tapparan pelaajista, ja Matuskinilla kiekohallintamatka on aika suuri yhtä ottelua kohde. On se, ja kyllä Matuskinilaiset toi peliaikakin varmaan 5 minuuttia enemmän, jos ei olisi ottanut sitä 2+10, että mutta kyllä se paljon pitää kiekkoa ja liikuttaa sitä, ja totta kai ylivoimaa pelaa melkein 2 minuuttia siellä, niin se kertoo vaan siitä, että meillä on aika huikea kaveri siinä, ja joku Kemeläinen puuttuu, niin se vastuu vielä enemmän on ollut Matuskinilla tässä hyökkäys, niin se on nimenomaan hyökkäyspeli. Nimenomaan, ja kyllähän nyt on ollut sitä, kun on oltu vähän ohuella rosterilla, niin samat jätkät on joutunut pelaamaan ylivoimaa ja alivoimaa, niin se vaan se kuorma vaan kasvaa. Se vaan kasvaa, ja mutta onneksi noita jätkiä varmaan jossain vaiheessa tulee vielä takaisin, että meillä on aika kovia jätkiä edelleen siellä kokoonpanon ulkopuolella, ja tänään saadaan Antoni tuohon noin, niin se tuo edelleen leveyttä, ja tänään on Moilanen poissa, niin kuin toi sanoi toi Tuokkola tuossa noin, että nyt pääsee nuoret pojat Malisen kanssa, niin toivotaan, että jotain tuo ja saadaan vähän tulosta sieltäkin. Se on just näin. Sitten voitaisiin katsoa viimeisen 3 ottelun laukaisutilastoa, mikä koskee tässä kohtaa Tapparaa, eli se mistä on puhuttu, niin aika paljon ammuttu blokkeihin ja ohittekin otteluissa. Kuitenkin lähestulkoon 60 laukauksen pelejä meillä on ollut viimeiset 3. On, että no nämä pelit, mitä nämä 3 viimeistä peliä, niin nämähän oli niin sanottuja heikompia vastustajia vastaan. Hallittiin niitä pelejä ja ollaan lauottu, mutta aika vähän ollaan saatu niitä maalille asti niitä pelejä, että normaalisti tuommoisia tuolla laukaisumäärällä, mitä on tehty, ollaan nyt noissa 3 viime pelissä, ne pitäisi olla yli 30 laukausta, pitäisi olla maalille asti. Ja jos olisi ollut, niin todennäköisesti tuloskin olisi ollut erilainen. Mutta toi kertoo siitä, että vastustaja on uhrautunut ja ollaan lauattu ohitte. Toivottavasti tänään saadaan ne kiekot maalille asti ja saadaan trafiikkia sinne, niin me saadaan enemmän maaleja. Ja nimenomaan tämä kertoo myöskin vastustajan hyvyydestä, eli on osattu blokata ne laukaukset ja pelattu tiiviisti se maalin edusta. Se kertoo siitä, ja sitten se kertoo myös siitä, että nämä jokainen joukkue, joka tulee Tapparaa vastaan, niin kyllähän ne tekee kaikkensa. Siellä uhraudutaan, siellä laitetaan sitä kroppaa likoon, ja niin kuin me ollaan katsottu jonkun Rauhalankin peliä, niin ne blokit on ihan yhtä arvokkaita välillä kuin se laukaus sinne maalille. Kyllä näin on. Sitten ruvetaan siirtämään katseita tämän illan otteluun ja aloitetaan se sarjataulukon kautta. Eli näistä asetelmista illan kamppailuun lähdetään. Niin kuin Jose Ahokas sanoi, niin 6 pinnan peli on tänään. Saman verran otteluita meillä kuin KK:lla ja sarjapisteitäkin lähes identtinen määrä. Eli isoista pisteistä pelataan. Kyllä pelataan ja tiukka peli on tulossa ja mun mielestä KK pitäisi, niin kuin Tapparankin, niiden pitäisi olla ylempänä. Totta kai meillä on vähemmän nyt pelattu pelejä ja tässä on sarjataulukko on erittäin tiukka tuossa kohtaa. Mutta molemmillaan toi pistekeskiarvo on aika kova, että kun sen lyö tuohon noin, niin me oltaisiin pari sijaa ylempänä molemmat oikeastaan. Niin, parilla voitolla ollaan 3 sakissa, että kyllähän se niin kuin, tilanne on
hyvinkin se, että sarjakärki kohti ollaan menossa kovasti. No ainakin tavoitteet on siellä ja en mä näkisi, miksei pitäisi olla, että tuolla porukalla, mikä täällä on, niin odotukset on kovat. Ja kuten sanottu, niin Tappara KK on kohdannut tällä kaudella 2 kertaa ja tässä on tulokset, eli ensimmäinen Hakametsässä meidän voittoon päättyi toi ottelu 3-2 sitten Kouvolassa KK voittoon 3-1, eli niin sanottuja maalin pelejä on ollut molemmat. Tiukkoja pelejä ja erittäin molemmat ottanut kotivoiton. Ja uskon kyllä, että tänäänkin, että sen verran kotitaikaan täytyy uskoa. Niin, silloin oli vielä yleisöä, kun viimeksi käytiin, mutta nyt ei ole. Mutta kyllähän se kotiottelu, tietysti valmistautuminen kotiotteluun on paljon helpompaa kuin vierasottelu. On, ja vaikka nämä Suomessa nämä pelimatkat nyt ei niin pitkät on, mutta kyllähän se, kun ne samana päivänä matkustetaan, niin kyllä se semmoinen reilu 3 tuntia tuossa bussissa ja siinä päikkerit sun muut, niin kyllähän se ihan erilainen on kuin ne omassa Hestensissä ne päiväunet, että onhan se ihan eri asia. Nimenomaan näin. Sitten katsotaan joukkueiden viimeiset 5 ottelua, eli ne on ruudussa. Ei ihan identtiset KK:n kanssa, mutta ei myöskään kaukana. Että KK:llakin on ollut tiukkoja tappioita siellä, muun muassa Kärppiä vastaan ja IFK:ta vastaan. Että ja KK:lla on kumminkin se, että ne on hallinnut monesti pelejä ja niillä on ollut paljon laukauksia. Niiden ongelma on ollut myös se, että ne ei ole tehnyt maaleja. Vähän niin kuin Tapparallakin voidaan sanoa, että vähän samat ongelmat ollut. Ja Tapparalla 10 pistettä viimeistä 5 ja KK:lla 7, että nyt on mahku KK:lla niin sanotusti tasoittaa se. Nimenomaan näin. Sitten jos katsotaan joukkueiden parhaita pistemiehiä, niin Tapparallahan se on totta kai Kristian Kuusela, joka saa nyt kyllä pelata tuon kultaisen kypärän puolesta, koska Antoni tuli takaisin. Joo, ja siis kyllä mä toivon, että Antoni pystyisi jatkaan, koska se oli niin huikeassa vireessä siinä, niin mä toivon, että Antoni pystyisi jatkamaan siitä, mihin se jäi. Mutta molemmilla saman verran pisteitä, Oksasella vähän enemmän maaleja, ja Oksanen on pelannut myös todella huikeasti tällä kaudella, ja tärkeä äijä tuolla KK:ssa, että onneksi hyvä niille. Joo, ja erinomaiset pisteet oli Ahti Oksasella nimenomaan tältä kaudelta. Hyvää kautta pelaa. Pelaa hyvää kautta ja se oli Jokereissa tuossa noin. Siellä päässyt ihan niin isoon lentoon, pelasi KHL ja sitä ennen Saipassa breikka sitten sen niin sanotusti läpitte. Sai mahdollisuuden Jokereihin, ei onnistunut niin hyvin siellä ja nyt kumminkin taas KKC ja breikannut taas liigassa niin sanotusti itsensä tuonne isoihin nimiin voisi sanoa ja todennäköisesti pääsee jossain vaiheessa ainakin maajoukkuepaitaa laittaa taas päälle. No hänelle nimenomaan toivotaan sitä. Sitten jos katsotaan joukkueiden kokoonpanoja, Tapparan kokoonpanohan on nimenomaan nyt muuttunut, koska Letsi tuli takaisin ja otti sen sentterin tontin kakkosketjusta. Otti joo ja Tanus vanha tutkapari syksyltä ja Pennadi siinä niin erittäin mielenkiintoinen. Tanus Pennadi pelasi hyvin tuossa viime pelissä yhteen ja odotetaan nyt tulosta. Meillä on nyt 2 kovaa ykkös- ja kakkosketju, mikä pystyy tekemään pommi varmasti tulosta. Sitten meillä on Rauhalan vanha talo Simon Taivalla taas päässyt kokoonpanoon. Toivottavasti pystyy tuomaan jotain uutta peliin. Nyt Puhakka Henrikssoni tuo nelosketjussa Malisen kanssa. Malinen kokenut kehäkettu siinä. Toivottavasti auttaa nuoria poikia myös tekeen tulosta, mitä Tuokkolakin heitä jo odottaa. Onko tuossa riskiä nyt, kun on Tanus ja Levtsi samassa ketjussa, molemmat tykkää aika paljon pitää sitä kiekkoa? Meneekö herkästi pyörimiseksi? Voi mennä pyörimiseksi, mutta jos ne siellä minuutin pitää 2 kiekkoa, niin kyllä siinä yleensä ottaa joku jäähyn siinä vaiheessa, koska noita 2 jätkää ei saa kiinni ilman rikkomatta. Nimenomaan, ja tietysti Tanuksellahan, niin kuin hän on väläytellyt tällä kaudella, on erinomainen rannelaukaus, että nyt voisi päästä sitäkin käyttämään sitten. Joo, no varmasti pääsee ja toivottavasti Pennani niin ei mene tielle siinä ja hakee paikkaa, että kyllä noilta jätkiltä ainakin syöttöjä tulee, että jos vaan löytää oikeat väylät sieltä, niin varmaan toivotaan, että tulee muutama maali. Niin, mielenkiintoista nähdä, miten Antoni pääsee peliin sisään. Tietysti tauko on ollut jonkun verran, että se hetken varmasti ottaa. Ottaa se, mutta ei se nyt loppujen lopuksi kuukauden tauko tuossa noin, että tuossa monella jätkällä on ollut semmoisia taukoja ja Antonin tietää, niin ja tuon joukkueen valmennuksen tietäen, että jos sä oot pienessä loukissa, niin todennäköisesti sä joudut paljon kovempaa tekemään hommia kuin se, että
pelaisit, että mä veikkaan, että Antoni voi tulla jopa kovempana takaisin. Nimenomaan. Sitten katsaus KK:n kokoonpanoon tämän illan osalta, eli siellä nimenomaan Ahti Oksanen ykkösketjun vasen laita, Kai Plätseri keskellä ja Tomas sitten oikeassa laidassa. Mielenkiintoinen kentällinen. On. Tomakseen, Steve Tomasin poika täällä näin. Isä on aika kova pelimies ollut aikanaan NHL:ssä yli 1200 peliä. Ja Tomasi on tullut tänne liikaankin, niin piste per pelitahdilla tehnyt paljon maaleja ja ollut aikamoinen vahvistus kyllä. Että ja kaikki on tehnyt pisteitä, tämä kova ketju on. Ja Tapparastakin tuttuja Ponsakseen ja Rautanen löytyy puolustuksesta. Kyllä, että Ponsa on kumminkin KK:n kapteeni ja ollut muutaman vuoden siellä ja tosi isossa roolissa on, että kun miettii tämmöisiä, että se on kumminkin ulkomaalainen hyvä jätkä ja tällä näin, että kumminkin joukkueen kapteeni, niin se kertoo jotain äijästä, että minkälainen se on pukuhuoneessa ja minkälainen se on tuolle porukalle, että iso äijä pelaa isoja minuutteja alivoimalla ja tekee kaiken 100% joukkueelle, että semmoinen se oli Tapparassakin ja kaikki arvostaa häntä suuresti. No Martin Berger palaa tänään pelikielosta kokoonpanoon. Aika paljon sattunut ja tapahtunut tämän kaverin osalta tässä liigassa. On kyllä, että Bergerille on kaiken näköisiä pikkukonnuuksia tullut ja sanotaanko näin, että ehkä tämä Bergerin aika nykykiekossa niin ei olekaan niin otollinen, että Bergeri olisi 20 vuotta sitten tullut liikaa, niin se olisi pystynyt tekee nimeä paljon isomminkin, että nyt niistä joutuu yleensä kärsiä vähän enemmän kaikista, mutta se on iso äijä joukkueelle ja ei ole kyllä ikinä oikeastaan ahokas kritisoinut häntä tai hänen pelityylistä, että siinä mielessä täytyy arvostaa myös ahokasta, että se pitää 100% kans näiden jätkien puolia siellä. Totta kai Bergeri osaisi vähän pelatakin, eli ei tarvitsisi aina tehdä kaiken näköisiä, niin kun, koska tuntuu, että on aika monen kuuma Kalle ja mitä itsekin joskus olin, mutta saa nähdä, mitä tulee tänään, että tarviiko Rauhalan taas tiputtaa hanskat. Niin kuin sanoit, että on erittäin hyvä pelimies kuitenkin kyseessä, mutta kyllähän vähän ehkä liikaa kuitenkin, jos ajatellaan, että ei nyt ihan sattumia, kun kaikki on. Että ei ole, ja voisi olla enemmänkin pelikieltoja, että mun mielestä, jos peilaten omaan historiaan, niin tuntuu, että itse sai kyllä aika herkästikin monta peliä monesti, vaikka en voi sanoa, etteikö joskus olisi syytäkin ollut, mutta hän on kumminkin aika vähän isoja jäähyminuitteja tullut, mutta aika vähän on pelikieltoja nimenomaan pelien määrässä, että nyt oli melkein ensimmäinen tämmöinen iso pelikielto, mitä hänelle tuli nyt tässä, mistä olisi voinut tulla aikaisemminkin jo. Niin, sä sanoit viimeksi, että sä nostat 130 kiloa penkistä ja peliuralla vielä enemmän, niin se varmaan johtui siitä. Se oli vähän enemmän voimaa. No, kärsin siitä. Ja joudut käymään puntilla sitten. Niin, joudun käymään siellä ja sitten aina vaikka puhtaasti takaisinkin, niin tuli vain välillä vahinkoja. Nimenomaan vahinkoja välillä sattuu. Sitten kolme kohtaa, mitä tänään seurataan. Eli molemmille viikon ensimmäinen peli. Se on aina mielenkiintoinen. Joo, ja nyt lähdetään niin sanotusti puhtaalta pöydältä tähän viikkoon. Molemmat on saanut hetken niin kuin henkisesti huilata ja toivottavasti jätkät on niin kuin tänään, koska mulla on semmoinen kutina nyt vähän, että tuo molempia joukkoita pumpataan oikein urakalla. Ja sitten edelleen samalla paikalla viime ottelusta Tapparan tehokkuus maalipaikoissa. Nyt täytyy olla tehokkaampi. Joo, nyt täytyy olla tehokkaampi ja nyt täytyy saada ne kiekot sinne maalille. Mutta mä uskon, että pelkästään, jos me sanottiin, että viime peliin tuli Jukitila tänään joukkueeseen takaisin ja se tuo jotain, niin nyt saadaan vielä Antoni, se tuo varmasti taas jotain, niin toivottavasti nämä kaksi jätkää, jotka on nyt saatu kokoonpanoon takaisin, niin tuo myös maaleja. Ja sitten kuten sanottua, niin isot pisteet jaossa, niin sanottu 6 pisteen peli. Niin sanottu 6 pisteen peli ja niin kuin sanoin, niin todennäköisesti molemmat valmentajat pumppaa sitä porukkaa nyt niin kuin parhaimpaansa ja tänään ei ole mikään peruuttelupeli. Nyt pelataan hyvää lätkää. KK tekee sen, että ne pelaa aktiivista peliä, niin Tapparan on myös vastattava. Mutta se on myös tekee sen, että sun on helpompi pelata tämmöistä peliä, missä niin kuin molemmat yrittääkin pelata jääkiekkoa, ettei toinen vaan vedä träppiä. Nimenomaan nyt nähdään sitten tänään se, että nyt se ylivoima pitää toimia, koska KK on tasosta joukkuetta vastaan, niin ei niitä oikein voi jättää käyttämättä, että ylivoimaa kujakaan.
No se me nähdään, että voiko niitä jättää käyttämättä, mutta molemmilla on laadukas porukka, ihan tarpeeksi nimimiehiä molemmilla rosterissa, niin kohta nähdään, että mitä siellä sitten oikeasti tapahtuu. No kuten kuvasta nähdään, niin joukkue siellä valmistautuu kohta jälle siirtymiseen, mutta ottelun alut, nehän on tosi tärkeitä, siis ensimmäisen erän alku varsinkin, että miten tullaan kotikaukalossa jäälle. Nyt tietysti kun ei ole yleisöä, niin ei ole semmoista painetta, mutta totta kai pitää saada penkki syttyä heti alusta. Joo, ja se yleensä näyttää vähän sitä suuntaa, koska sun on vaikea sieltä niin kun sitten ruveta kääntämään, jos se lähtee päin prinkkalaa. Yleensä sen takia sinne jo kentälle laitetaan ne ykköskentälle parhaat täijät ja yritetään saada heti sitä momentumia siihen omalle joukkueelle. Ja kun siinä heti ekassa vaihdossa tapahtuu jotain, saadaan vetoja maalille, maalipaikka, taklaus tai tämmöinen, niin kyllähän se porukka ja se penkki syttyy siihen. Niin kyllähän valmentajat sitä haluaa. Ja kyllä tuo näyttäisi jätkien olevan valmiina, että Lasakin siinä jo heiluttelee sen verran hanskoja, että täällä ollaan valmiina. Joo, ja siellä Jukin suu käy kovasti myös. Nyt on aika meidänkin hetkeksi hiljentyä täältä Kirvesliven studiosta, ja erätauolla palataan jälleen asiaan. Ensimmäisellä erätauollahan oli tosiaan Maxim Matuškin pelaajan nostossa, mutta nyt Telia TV tai C-moren pari, ja erätauolla jatketaan. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka.
Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea
se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja,
mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi.
Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin.
Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara.
Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita,
onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Avauserä on takana Hakametsässä, Tappara KK tilanteessa 1-2 tämän ottelun. Ehkä seuratuin pelaaja tässä alussa pikku tauon jälkeen on Anton Levtsi. Anton, mikä fiilis jäi ekasta erästä? Vähän oli laiska erä, että pitää aika paljon parantaa, että voitetaan tämä peli. Joo, ei ihan oltu ehkä KK on kyydissä. Mitäs itsellä, sulla oli tuossa 10 pelin huili, miltä liikavauhti maistui? No tuntuu, että on ainakin jäljessä aika paljon tuolla noin, että vaikka ollaan tehty hommia, mutta ei kai tossa. Mennään erä kerrallaan ja parannetaan joka erään, niin kyllä mä uskon, että hyvä tulee. Mikä on äijän kunto tässä vaiheessa? Täydellinen. Mitkä asiat nousee keskiöön, mitä pitää parantaa, että päästään peliin mukaan? No semmoinen yksinkertaisuus ja sit kamppailu voitot, että liikaa kiekko, että ne pitää voittaa, niin saadaan. Siihen uskotaan, että näin käy. Antoni, kiitos tästä yes. Ja jatketaan tsemppiä peliin. Kiitos. Näin, avauserän jälkeen tunnelmat täältä alasin silmin. Ottelua seurattiin yläkerrassa. Tuukka ja Juha jatkaa siitä hetken päästä. There's a feeling every player seeks of being in complete control. Responsive. Instinctual. Too quick to touch. Here's a break. Shot. Stop. Completely. Unrelenting. And he scores! Every player chases this feeling, but the best hold on to it. Tervetuloa takaisin Kirveslive-studion pariin. Ensimmäinen erä pelattu. KK johtaa maalilla. Kyllä tämä oli KK:n tämä avauserä. Tämä oli ihan täysin KK:n erä ja olisi ollut kyllä Tapparelle iso etu, jos oltaisiin päästy 1-1 tilanteessa tuohon erätauolle, mutta ei ihan päästy, mutta KK hallitti periaatteessa ihan täydellisesti tuota erää. Ja en tiedä, ainakin ne oli valmiita, jos ei Tappara nyt ihan ollut valmiina, niin ainakin KK oli valmiina. Niin ja se ensimmäinen jäähy tuli aika pahan paikkaan heti siihen erä alkuun, niin se momentumi käytännössä annettiin siinä sitten KK:lle. Joo, eikä sen pitäisi ihan noin, se kumminkin hoidettiin hienosti se ensimmäinen KK:n ylivoima siitä, mutta jotenkin se sitten vaan siitä jatkuu ja KK sai aika aikaisin sitten sen maalin siinä heti ja ei saatu omaa peliä niin kuin käyntiin, että suuria vaikeuksia oli lähteä omistaa ja ei päästy oikeastaan ollenkaan semmoisiin isoihin pyörityksiin, että yksi meidän ykkösketjulta oli semmoinen pitempi pyöritystyö vastustajan päässä, mutta kyllä kiekohallinta oli ihan täysin KK:lla. Joo, ja siis KK karvas erinomaisesti. Niin kuin sanoit, ne oli vaikeuksia päästä omista pois, että jouduttiin vähän roiskiin rännin kautta ja kiekot jäi omiin pyöriin, niin tuli vähän pitkiäkin vaihtoja sitten omissa. Joo, niin siinä kävi ja sitten ne tilanteet, mitkä me saatiin pelattua kiekkoa päätyyn, niin KK hoisi hyvin, niiden pakisto pystyi pelaamaan meidän karvauksen pihalle, että me ei niin kuin päästy jätkiin kunnolla kiinni. Ja erittäin fiksua pelaamista oli KK:lta, että
että ne stoppas peliä kulmiin, sai avut sinne, me ei saatu sieltä niin kuin voitettua niitä kiekkoja ja sitä kautta me ei päästy niin kuin saatu sitä omaa hyökkäyspeliä juuri ollenkaan tuossa erässä. Niin, tietysti maalivahtien torjunnat, Krisulla 2 torjuntaa ja KK Veskarilla 3, että ei niitä kuteja nyt kuitenkaan läpi ihan hirveästi tule, ettei KK sitten ei, ja päässyt maalipaikoille. Ja nythän oli varmaan vähän samanlainen erä, että Tapparan jätkä blokkaili vetoja, että siinä yhteen kohtaan tuli 2 todella isoa blokia ja yritettiin sytyttää porukkaa, että Tapparahan puolusti hyvin ja uhrautuvasti tuossa noin, mutta kyllä meidän täytyy niin kuin parantaa sitä, nimenomaan meidän pitää parantaa sitä omaa kiekkovarmuutta ja saada niitä hyökkäyksiä sinne ja saada vastustajalle jäähyjä. Että yksi saatiin, vähän niin kuin vahingossa saatiin, siinä jäi mailla jalkojen väliin ja saatiin ja heti tehtiin ylivoiman maali, että ei se Tuokkola nyt ihan puuta heinää puhunut tuossa alussa, että eilen oli näyttänyt hyvältä, näytti se tuo kentälläkin. Näytti hyvältä, ja niin kuin sanoit, niin 2 isoa blokkia, Bertrantti ja Antoni otti isot blokit siihen samaan vaihtoon, oikeastaan peräkkäisiin laukauksiin, ja jälleen kerran se penkin reaktio, niin kertoo siitä, että oli kuitenkin työmoraali oli mukana, vaikka ehkä oltiin vähän sitten jossain latauksessa, vai missä oltiin jäljessä? No en tiedä, missä oltiin jäljessä, ja tuossa on nyt mediassa ollut, että pitääkö niitä kiekkoja blokata, ja kenen niitä pitää blokata. Mun mielestä kyllä ne on semmoisia arvoja, mitkä niin kuin joukkueeseen tuo sitä, ja se maalin hinta, mikä tuossa on, että kuinka vaikeaa se maali on tehdä, niin ihan samanlailla, kun niitä estetään, niin kyllä mä ainakin arvostan niitä jätkiä, jotka sen kiekon eteen menee, että vaan ainakin näiden blokkien kannalla. Niin ja Ville täällä monesti puhuu ansaintalogiikasta, niin kyllähän sitten taas toisaalta tuommoiset blokit ja tuommoinen työmäärä, mitä puolustuksessa tehdään, niin ansaitset myöskin enemmän, kuin annat vähän enemmän pistet peliin. Kyllä, että kyllä siellä yleensä pitää muutama mustelma antaa ja ottaa ja yleensä se työmäärä, mitä tehdään, sitä kumminkin aloitetaan se kesällä se työteko ja painetaan tuo pyynikin portaita ja välillä oksennellaan siellä, niin siellähän se työnteko alkaa ja sen takia että tehdään, että sitten keväällä päästäisiin ehkä nostelemaan jotain. Niin ja tietysti se blokkaaminenkin pitää osata, ettei sinne ihan niin mitenkään päin tahansa kannatakaan mennä, koska sit voi teloa itteensä, mutta sit kun se osaa tehdä oikein, niin joo, kyllä siellä niin kuin tietyt kaverit osaa sen vähän paremmin ja tuossa just oli puhetta, että kyllä nuo nykyajan varusteet on aika hyviä, että mitä se joskus aikanaan katsonut noita vanhojen pelimiesten naamoja ja pelien jälkeen, niin on ne vähän erinäköistä, kun nykyään pelataan koko visiri päässä, niin ei siellä oikein tarvitse mitään sattua enää. Mutta todella Ahti Oksanen kultakypärä vei KK 1-0 johtoon tai 0-1 johtoon tässä ottelussa ja katsotaanpa maalit sitten seuraavaksi, että miltä ne näytti. Eli tästä. Poikittais syöttö ja vähän ehkä oliko tuommoinen jopa niin kuin onnenkantamoisen ollen syöttö, mutta meni perille ja toi ensimmäinen tuolta. Niin, no ei se nyt onnenkantamoinen ollut. Siinä yritettiin toimittaa kiekkoa maalille ja se jäi matkalle ja KK jatkali siinä ensimmäisenä ja Christian Thomas 1+1 ekaan erään, niin kyllä se vaikuttaa ihan pelimieheltä, että tuossa noin yhdellä kosketuksella tolpille ja hieno kuti. En tiedä, olisiko ollut otettavissa, mutta hieno kuti ja oli 1-0. Joo ja Ahti, onko se sieltä erinomainen laukaus, että oli, huomaa, oli. Että on pelannut hyvän kauden, on itseluottamus kunnossa. Ja oli jäänyt ja maaleja, hänellä on paljon maaleja, että olisiko tämä ollut 14 maalia. Joo, eikä jäänyt vispailemaan, vaan ampui suoraan heti. Ei, että kyllä siinä huomaa, että itseluottamus on kohdillaan ja ei siinä tarvinnut paljon haltuun ottaa. Että mutta sitten Tappara pääsi ylivoimalle ja Christian Kuusela tällä kertaa ei yrittänyt syöttää, vaan ampui itse. Joo, kyllä Krisu siinä katteli aikansa, että onko siellä paikkoja ja huomasi, että ei löydy tilaa syöttää, läpitte tuosta mihinkään ja potku tuohon keskelle ja hieno kuti Virralta, erinomainen maski. En tiedä, olisiko toi pitänyt kans ottaa, että se oli nyt, se oli sen 10 senttiä vielä kauempana, niin ei osu. Niin, siinä mä maalivahti, tai jos olisin maalivahtivalmentaja, niin sanoisin, että sitä se mailla olla siinä jäässä, että ei se kumminkaan tuonne mihinkään ylös mennyt, mutta hyvä kuti ja oikea-aikainen maski ja kaikki natsas siinä ja hyvä, että Krisse vetää.
Joo, ja niin kuin sun kanssa puhuttiin, kun tuota peliä tuossa katsottiin, nyt on Krisse on uhka, sitten toisella puolella pelaa Juki, hän on uhka ja Matuskini viivassa, eli nyt on uhka joka puolella. Oi, ja Krisse on nyt vaihtanut tuonne toiselle puolelle, että nyt kun Kemiläinen ei ole tuo laukaisemassa tuolla one-timereita, niin näyttää toimivan noinkin, ja kyllähän sitä ilmeisesti on hinkattu tämä alkuviikko, että ollaan saatu se ylivoima toimia. Ja se toimi heti, niin kuin Tuokkola sanoi, että näytti hyvältä, ja nyt se näytti myöskin kentällä hyvältä. Nyt se näytti, ja sitä me tarvitaan nyt lisää näitä sitä omaa hyökkäyspeliä, että me pystyttäisiin tuottamaan näitä erikoistilanteita lisää jäähyjä vastustajalle, että nyt me ei oikein pystytty haastamaan tuota KK:n puolustusta, että me oltaisiin saatu sieltä niitä jäähyjä enemmän kaivettua. Niin ei meillä montaa pitkää hyökkäystä ollut ensimmäisessä erässä. Ei ollut, että kyllä meidän täytyy nyt oma hyökkäyspeli saada kuntoon. Mutta toisessa erässä luultavasti näin tapahtuu. KK kuitenkin sitten siirtyi jälleen kerran maaliin johtoon, ja tämä tuli sitten rangaistuslaukauksesta ja nimenomaan Christian Thomas. Sitä lähti laukomaan ja sitä hän maalin sitten teki. Joo, tuossa mietin, että kumpi olisi pahempi, 5-3 vai rangaistuslaukaus, mutta kyllä se näköjään rankkari nyt oli pahempi tällä kertaa. Ja Krisu oli mukana vähän tuurilla, meni läpitte tuosta noin, mutta maalintekijä tietää mitä tekee ja liru maaliin, että harmi meidän kannalta. Niin hän ampui aika lujaa siihen, että jos se jää vähän siihen puolittain. Ampui läpitte. Nimenomaan ampui läpitte, että siitä sitten. Mutta mitäs tuossakin veskari voi oikeastaan tehdä? Sehän on vähän niin kuin komsaa tilanne, kun tulee rankkari. Niinhän se on. Ja kyllähän siis Krisu oli mukana. Se vaan sattui nyt meneen tuota kainaloista läpitte. Ja en mä nyt pysty tuossa oikein syyttelemään sen enempää, että mitä olisi pitänyt tehdä, koska ei sen mitään harhautusta tehnyt ja hyvin oltiin mukana. Että nyt kävi vaan näin, että se vaan meni maaliin. Joo, eikä tässä syytetä ketään. Mutta seuraavaksi otetaan pelaajan ostoon. Tappara puolustajista Maxim Matuskin, 31-vuotias puolustaja ja niin kuin sanottu, niin piste per peli tahdissa ennen tätä iltaa on ollut ja plus miinus plus vitonen. Matuskin on ollut kyllä niin kuin todella hyvä Tapparassa, että tullut kesken kauden joukkueeseen, heti ottanut paikkansa, pelaa isoimmat minuutit tässä tällä hetkellä koko joukkueesta, koko pakistosta ja oli erittäin hyvä pari tuossa Kemiläisen kanssa. Ja Matuskani kumminkin ollut vähän semmoinen, että se on 31-vuotias. Se ei ihan älyttömän montaa vuotta ole pelannut niin sanottua top-liigaa. Se on pelannut alempia sarjoja tuo Ruotsissa ja silloin kun se Ässiin tuli tuossa muutama vuosi sitten, niin hän kuvitteli, että hän on kunnossa. Mutta ei hän ollut. Hän huomasi sitten, että Jykän Aho laittoi hänen treenaamaan kesällä, että sai jatkodiiliin ja sovittiin siinä, että hän tulee kesätreenaamaan ja hän huomasi, että joo, että tätäkö tämä työnteko on. Ja sen jälkeen se on varmaan itsekin tajunnut, että kyllä jos haluaa huipulla pelata, niin on parempi pysyä kunnossa ja pari vuotta KHL tuossa välissä ja tänä vuonna ei oikein löytynyt paikkaa sieltä ja nyt täällä ja tekee erittäin isoa jälkeä. Niin kuin sanottua, niin aika rikkoinen alkukausi hänellä tuolla Venäjänmaalla ja sitten tänne iso rooli ja heti käytännössä isoimmat minuutit kellottaa, niin erinomaista tekemistä ollut häneltä. On, ja se tarkoittaa sitä, että hän on kunnossa. Hän on niin kuin fyysisesti, hän on reenannut itsensä kuntoon ja varmaan täytyy Jykän Aholle nostaa hattua, tai hän voi nostaa hattua Jykän Aholle, että on näyttänyt, miten se työnteko on. Joo, ja sitten mitä hän tuo hyökkäyspäähän, niin hänellä on hyvä laukaus, siitä on nähty kahden maalin verran, ja myöskin syöttötaito on erinomainen. On, että hän on hyökkäävä puolustaja ollut aina, tehnyt pisteitä siellä alasarjoissa, ja se mikä on parantunut tässä viime vuosina nimenomaan tämä yleispelaaminen, puolustaminen, hän pelaa kumminkin meillä alivoimaa täällä näin, ja niin kuin joka paikkaa, ja pelaa tosi hyvin, plus 5 kumminkin plus minus tilasto, niin ei voi muuta sanoa kuin, että huikea vahvistus. Oi, ja sitten mistä hän myöskin tykkää pelata kovaa, eli kun on paikka taklaa, niin antaa sen taklauksen myös, että ei ole pelkästään kiekon kanssa näpräjä, vaan on myöskin aika kova pelaaja. On, niin kuin kokonaisvaltainen pelaaja. Nimenomaan kokonaisvaltainen pelaaja, ja se mikä se on nyt tässä viime vuosina on parantunut, niin on se puolustuspelaaminen. Hyökkäystaidothan hänellä on ollut, mutta hän jaksaa pelata siihen, hän jaksaa kamppailla. Ei se on ihan sama, kuka tuo vastassa, niin hän jaksaa.
Sitten voitaisiin seuraavaksi katsoa Matuskinin syöttökartta Saipa-ottelusta. Eli tässä nähdään 53 syöttöä, 48 onnistunut ja ohimenneitä 5. Aikamoinen viidakko on toi kartta. On ja aika hyvällä prosentilla syöttää. Että siis se kauheasti niin kuin virheitä, että jos tuohon otettaisiin jotain muita pelaajia tai pakkeja tuohon noin, niin mä veikkaan, että toi onnistumisprosentti ei välttämättä olisi ihan noin iso. Niin ja tietysti tässä Saipahan vetäytyy aika paljon, että ne ensimmäiset avaukset on aika helppo antaakin, koska ei tule painetta. On, mutta sehän siinä onkin, että monesti kun tulee tuommoinen vastustaja, niin haetaan niitä pitkiä syöttöjä ja vaikeita syöttöjä, niin mikä itselläkin aina oli, että yleensä se helpoin syöttö on se paras syöttö. Mm. Että älykäs kaveri. Niin ja kyllähän se peliä edistää eniten se helppo ensimmäinen avaus suoraan lapaa, että se menee vauhtiin myöskin hyökkäjällä. Niin ja mikä todettiin jo aikaisemmin, niin kyllä se kiekko menee nopeammin kuin yksikään pelaaja tuo kentällä. Näinhän se on. Sitten voitaisiin katsoa Matuskinin 2 maalia tältä kaudelta, eli tässä lukko-ottelusta. Tämä oli se aloitusvoitto ja aika kova laukaus siitä viivasta. Oli, että ennen oli jo syötellyt aika monta maalia ja hyvää teki. Kyllä sillä hyvä kuti on. Se, minkä mä oon vaan huomannut, että monesti se osuu blokkiin, että hän ampuu todella paljon. Että se ero, mikä hänellä on Kemiläisen, niin Kemiläinen saa pikkasen paremmin niitä vetoja läpi maalille asti. Niin, se, ehkä se Matuskinilta semmoinen pieni feikki tai joku tämmöinen. Kyllähän hän tekee niitä toki, mutta tekee, mutta se ei ole ihan niin hyvä. Mutta toi syöttötaito, mikä hänellä on ja peliluku tämmöinen muuten, niin se on ihan ylivoimainen. Ja tässäkin ei se paljon jättänyt tuohon sattuman varaan, että meneekö toi tuosta maaliin. Että kyllähän kun paikka tulee, niin kyllähän se laittaa. Kyllä laittaa ja niin kuin sanottua, niin on erinomainen vahvistus nimenomaan. Että on. Ja kevättä ajatellen, että jos sulla on tommosia jätkiä, jotka pystyy pelaamaan 25 peliä, jos menee playoffeissa jatkoajalle, niin ei noi jalat ainakaan hapoille mene. Se on nähty. Nimenomaan näin. Mutta hei, nyt siirrytään nopeasti katseet toiseen erään. Maalin ollaan perässä. KK erittäin vahva avaus erässä, mutta nyt tarvitsisi Tapparan kääntää se nuppi kakko, että saataisiin kaikki irti koneesta. Kyllä, nyt pitää päästä omista paremmin pois. Pitää saada ne vastustajan karvaus. Meidän pitää jollain konstin pystyä niitä pelaamaan pihalle, että me päästään se ylittää se keskialue, mahdollisesti pelaan syvien kautta ja saada niitä pitkiä hyökkäyksiä siellä. Nythän me ei päästy vielä niihin, ja meidän täytyy pystyä tuottamaan myös vastustajalle jäähyjä. Ylivoima toimii. Niin, no pitkillä hyökkäyksillä, jos saadaan rummutettua, varsinkin nyt kun toinen erä on pitkä vaihtoväli, niin siinä voi tulla myöskin vastustajan puolustukselle pitkiä siivuja omissa. Joo, ja toivotaan nyt, että KK kumminkin antoi parastaan ja ne varmasti teki hommia tuossa, ne karvasi enemmän. Toivotaan, että se rupeisi pikkasen kääntyä nyt Tapparalle tämä näin, että mitä pitemmälle menisi, että me saataisiin vähän enemmän koneita käyntiin ja tosiaan voitettaisiin tilanteita pikkasen enemmän, koska jos me pelataan tällä, mitä me ekassa edessä pelattiin, niin ei me tulla voittaa. Niin nyt pitää saada jalat liikkeelle. Nyt täytyy saada jalat liikkeelle ja nyt täytyy pistää vastustajalle kilometriä. Sitä lähdetään tekemään jalat liikkeelle myöskin C-Moren tai Telia TVn pariin ja erätauolla jatketaan jälleen Kirvesliven studiosta. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi.
kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin.
Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara.
Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita,
onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi.
kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin.
Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara.
Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kaksi erää takana Tapparan ja KK:n välillä ja ei oikein meinaa peli lähteä kulkemaan. Vaikeeta on ollut. Santtu Kinnunen, miltä meno maistuu? Ihan hyvältä maistuu. Vähän rikkonaista jäähyjen takia. Molemmat ottaa paljon jäähyjä, niin se peli ei pysy ehjänä siinä eikä päästä oikein rullaa kunnolla. Mutta mun mielestä oltiin parempia nyt kuin ekassa erässä, että saatiin paljon enemmän paikkoja. Niin, tämä meni etenkin loppuerä siihen, että tuntuu, että pillis on jatkuvasti. Onko se joukkueesta kiinni vai miltä tuomarilinja tuntuu? En mä ota kantaa tuomarilinjaa ollenkaan, että ne saa viheltää miten haluaa, mutta koitetaan pysyä poissa boksista ja koitetaan hankkia vastustajalle jäähy. Ja taululle olisi päästävä, minkälaisin eväin Tappara nousee tästä voittoon? No kyllä, sieltä pitää vaan toimittaa kiekkoa maalille ja hyviä hyökkäyksiä, pitkiä hyökkäyksiä, eikä jättää siniviivalle niitä kiekkoja, niin päästään syviin asti. Näillä eväillä kolmanteen erään, tsemppiä jatkoon. Kiitos, Santtu. Tähän asti on ollut Tapparan otteet hieman nihkeitä ja kuten tuossa Santtu sanoi, niin sieltä kuitenkin toinen erä näytti vähän paremmalta, joten uskotaan, että kolmas erä kääntyy meille. Tästä sitten studioon Tuukalle ja Juhalle. Kiitokset Kimmolle alakertaan ja tervetuloa Kirvesliven studioon. Maaliton erä nähtiin, paljon jäähyjä sitten loppua kohti. Joo, tuomarit rupesivat ottaa vähän roolia ja siellä joka tilanteesta tuli jäähyjä. KK:lla 4 äijää siellä boksissa, mutta rikkonainen erä oli varsinkin toi loppu, että alku mentiin vähän taas KK:n tahdissa, mutta Tappara pääsi pikkuhiljaa peliin paremmin ja paremmin mukaan tuossa erän puolen välin jälkeen ja rupesi viemään ja tosiaan jäähyjä nyt tuli ja jokut oli ehkä ihan ansaittuja ja jokut oli vähän hepposia. Niin, torjunnat nyt tässä vaiheessa Heljangolla 8 ja Braströmmillä 10, eli ei nyt ihan hirveästi ole myöskään veskarit joutunut hommiin vielä tässä pelissä. Ei ole ja siis molemmat puolustaa ihan hyvin. Mutta mun mielestä siellä niin kuin pelataankin ihan ok peliä, että KK:kin kumminkin yrittää syötellä ja pelata sitä ja Tapparakin ihan samanlailla yrittää, että siinä niin kuin mennään välillä päästä päähän ja yritetään oikeasti karvatakin, ettei se ole pelkkää purkua nyt. Ja niin kuin Kinnunen tuossa haastattelussa sanoi, niin toinen erä oli selkeästi parempi Tapparalta kuin se ensimmäinen. Joo, Tappara pääsi vähän paremmin mukaan tähän erään nyt, niin kuin varsinkin loppua kohti, että kyllähän alku oli se, että KK edelleen pystyi karvaan kahdella äijällä ja me yritettiin rännejä käyttää ja me ei oikein päästy hyvin sieltä omista, niin kuin ainakaan syöttöketjuilla ei päästy. Totta kai se ei ole, siinä ei ole mitään väärää, että joudutaan välillä käyttää laitoja ja pyörittää sitä peliä rännien kautta, mutta loppua kohti me ruvettiin pääsemään sinne vastustajan pakkeihin kiinni, voitettiin niitä tilanteita ja saatiin itsekin vähän niin kuin peliä aikaiseksi. Ja jonkin verran tänään on tullut siniviivalla kiekonmenetyksiä Tapparalle, niistähän KK on iskenyt tosi vahvasti sitten kiekkoa takaisin meidän päätyyn. Joo, ja KK hän purkaa niin kuin karvaa kahdella äijällä, mutta ei ne missään nimessä riskillä karvaa, että mun mielestä niillä on koko ajan niillä on hyvä liike, ne ei loppujen lopuksi aja itseensä ihan hirveästi edes pihalle tuossa noin, vaikkakin ne aggressiivisesti tulee. Mutta nyt kun tuli jäähyjä, niin Tapparan pitäisi nämä pystyä käyttämään niin kuin hyödyksi, että 4-3 vastaan aina pitäisi pystyä
tekee vähän enemmän kuin mitä nyt saatiin aikaiseksi. Niin siellä lopussa oli lähellä, Tanus löysi Matuskinin sieltä, ei ihan heti lähtenyt se syöttö, mutta... Se oli hyvin haki syötön siihen, mutta ei ihan osunut kohilleen. Siinä oli hetken aikaa oli tyhjä maaliketju, jos olisi pystynyt one-timeria painamaan, niin se olisi ollut pommin varma, mutta joutui ottaa haltuun ja siinä kerkesi maalivahtikin vähän mukaan, mutta hyvin pelattu tilanne. Mutta ei ole tänään sitä parasta Tapparaa vielä nähty, eli kolmannessa erässä sitten. Toivottavasti nähdä. Uskotaan ainakin näin, että meillä nyt on osa porukkaa vielä sillain, että ne ei ole ihan päässyt tähän peliin kiinni. Ykkösketjulla oli muutama hyvä pyöritys. Olivat näkyvässä roolissa tuossa jo Levtsi, Tanus, odotan enemmän niiltä. Ei ole ihan päässyt vielä semmoiseen lentoon, mitä esimerkiksi Tanus on tuossa viime peleissä ollut. Ja Levtsi nyt tietenkin tullut takaisin, pelaa ensimmäistä peliä pitkään aikaan, niin se ottaa hetken aikaa, että saa ne keuhko käyntiin. Ja nyt on jalat saatu käyntiin, niin toivottavasti kolmannessa edessä niin rupeaa oikein kunnon mylly pyöriin. Millainen tilanne se on, kun on pitkä loukkaantuminen tai joku muu tauko alla, ettei ole päässyt pelaamaan ja sitten hyppää askiin? Niin... No ehkä se pelituntuma siinä on se isoin. Eihän Anttonilla nyt niin pitkä ole se, että tässä on vaan pelattu 10 peliä välissä, kun pelattu niin tiiviisti, että eihän se ole kuin kuukauden ollut poissa, että tuommoinen tauko nyt ei välttämättä niin kuin kunnolle pääse ja Antoni on pystynyt kumminkin reenaan koko ajan, että se ei ole niin kuin ollut hänellä mikään ongelma. Sitten on eri asia, kun joutuu puoli vuotta olemaan niin kuin parletti, niin se on jo vähän semmoinen, että se ottaa vähän pitemmän aikaakin. Että itsellä kun joskus meni polvirikki, niin vaikka tulinkin 5 kuukauden jälkeen takaisin, niin kyllä se oli vuosi, kun se rupesi tuntumaan siltä, että niin kuin jalat rupesi toimimaan. Niin, se on henkisesti aika kovaa leikkiä toi kuntouttaminen, että siinä joutuu pääkoppa aika koville. On ja kyllä siinä niin kuin, usko siinä joskus rupeaa menee, mutta toisaalta kyllä tuo niin kuin, se mikä on hienoa noissa joukkueissa, niin sulla on käytännössä omat valmentajat ja kuntouttajat ja tämmöiset, ettei sitä yksin joudu sitä hommaa tekemään. Näin se on. Tässä vaiheessa onnitellaan Tappara kasvatti Alexander Barkovia, joka pelasi toissa yönä 500 NHL-ottelun. Se on 25-vuotiaalta pelaajalta, niin se on aika kova saavutus. On, se on huikea saavutus ja sitten on ollut myös muutama vähän rikkonaisempi kausi, että miten ne pelimäärät voisi ollakin jo kumminkin 25V, niin 18-vuotiaana on ruvennut painaa NHL, niin kyllähän niitä pelejä kertyy, mutta on hieno. Huikea saavutus ja minkälainen kaveri, minkälainen mies, niin hatun nosto. Ja niin kuin tehopisteestäkin näkee 429 pistettä. Jos pelaisi jossain muussa joukkueessa kuin Floridassa, niin voisi olla enemmän pisteitä. No mä veikkaan, että ihan mikä tahansa NHL-porukka ottaisi ton Sassan joukkueeseensa. Ja mä uskon, että Sassa vielä todennäköisesti jossain vaiheessa pääsee nosteleen kannua. Että sehän on kuin viini, paranee vaan vanhetessa. Niin, mutta tällä hetkellä Floridalla on hyvä joukkue kasassa ja on pelannut erittäin hyvää jääkiekkoa. On joo, menossa playoffeihin, että kovaa vauhtia ja voittoja tulee ja... Yksi iso kiitos tietenkin Sassan vireelle, että pelaa huikeita kautta taas tänä vuonna, että toivotaan Floridan puolesta, että kaveri pysyy ehjänä, koska sit voidaan kyllä heittää kaikki romukoppaa, jos jotain hänelle sattuisi. Niin ja nythän sinne on suomalaisiakin paljon liittynyt Floridaan ja Anton Lundeli luultavasti jossain vaiheessa myöskin siirtyy Floridan lämpöön ja pelaa lätkää sinne, niin onhan aika kiva tulla joukkueeseen, kapteenina on suomalainen ja noin nöyrä jätkä. Oi ja siis se arvostus, mikä tuolla Floridassa ja NHL Sansassaa kohtaan, niin no kyllä me se tiedetään täällä Tampereella varsinkin ja varmaan koko Suomikin nykypäivänä tietää, että minkälainen arvostus häneen on siellä. Hän on kumminkin ollut kapteeni jo useamman vuoden siellä ja käytännössä koko Floridan kasvot, että varmaan, jos ajatellaan Lundellia, joka menee sinne seuraavaksi nuorena poikana, niin en mä tiedä, voiko parempaan paikkaan päästä. Floridan lämpö tietysti, mutta Alexander Barkovi siellä, joka puhuu suomea ja voi oppia häneltä vaikka mitä, niin kyllä se pääsee hyvään paikkaan ainakin. Niin ainakin se työnteko, mitä Sassa tekee, niin jäällä kun jään ulkopuolella hommia,
sen oman kehityksensä eteen, niin kyllähän sitä aika monelle nuorelle siinä olisi aika paljon opittava. Oi, ja mitä tuossa joskus kuullut Sassan jotain haastattelua, niin onhan Sassallakin ollut siellä joku muuan Jaakeri vähän mentorina, ja jolta on ollut paljon opittavaa, että on nähnyt nimenomaan ne, että pikkujutut, mitä Sassa on hänestä imenyt. Täytyy myös muistaa, että Sassa on ollut heti silloin, kun se 16-vuotiaana tuli tänne liigaporukkaan, niin sehän oli kuin aikamies. Ei se tullut minä juniorina tänne. Totta kai hän kunnioittaa, hänellä on semmoiset vanhemmat olleet, jotka on kasvattanut hänestä fiksun kaverin, mutta hän imee koko ajan, ja se, että tuut noinkin nuorena liigaporukkaan ja oot saman tien niin kuin yksi porukasta käytännössä niin kuin käytökseltään. Ei se tullut minä junnuna, että tuohon noin, vaikka mopoautolla silloin vielä ajelikin. Näin, se on nimenomaan. Nyt tässä vaiheessa mainostetaan myöskin Kirvescast-podcastia. Käykääpä Spotifysta katsomassa, siellä löytyy myöskin Barkovin kanssa tehty jakso. Ja siinä justiin paljon Sassan kanssa puhutaan niin jääkiekosta kuin kaikesta muustakin, mutta Sassa on myöskin sitä puhunut, että Floridassa on aika helppo olla huippu-urheilija, koska siellä jääkiekkoon pelaajia niin paljon tunnisteta. Kun lähdet hallilta ulkopuolelle, niin esimerkiksi jos mennään Kanadan puolelle, niin se paine on aika kova. No on varmasti, mutta mä en jaksa uskoa, että semmoinen Sassalle, mä veikkaan, että se voisi olla tehdä hyvääkin, kun se menisi onkin Torontoon tai Montrealiin ja missä, koska Sassahan, kyllähän se nauttii siitä paineesta ja tämmöisestä. Mä luulen, että se voisi tehdä Sassasta vaan paremman, kun siinä olisi pikku paine, tuommoinen yleisönkin paine, ei se hänellä missään tunnu. Hän on rautainen ammattilainen ja niin kuin se on sanonut, hän imee koko ajan muilta kavereilta, Niemisen Villeltä, Jaakerilta, imennyt kaikkea tietoa, että, ja varmaan isältäänkin jotain vinkkejä saanut joskus aikana. Niin, ja se, mistä Villenkin kanssa täällä puhuttiin, on, se on hieno piirre Sassassa, kuinka hän laittaa aina joukkueen oman uransa edelle, eli aina se joukkue menee etusijalle. No, se on käynyt semmoisen koulun, että missä on hänelle näin opetettu. Ja ei se mene, okei, kyllähän hänen tilipussinsakin on ihan ok, mutta se voisi olla jossain muualla, jos se oikein lähtisi tulevaisuudessa, niin se olisi varmaan tuplate varmaan jatkossa, mutta hän myös ajattelee vähän muitakin asioita kuin pelkästään itseänsä. Niin, kyllä sillä kaupassa käy sillä tilillä. Kyllä sillä kaupassa ja voi pari urheiluautoa hankkia. Niin, mutta Sassahan ei ole lähtenyt tämmöiseen Instagram-pröystäilyyn, niin kuin moni muu nuori lahjakas jääkiekkoilija esimerkiksi on lähtenyt NHL-maailmassa. Niin, no mä en nyt niin tarkkaan tiedä, miten nämä muut nuoret NHL-miehet on tehnyt, mutta kyllähän Sassassa myös semmoinen humoristinen piirre, vaikka se onkin tommoinen vakava jätkä, mutta kyllä hänellä läppä lentää sitten, kun pääsee oikeaan porukkaan ja hyviä piikkejä tulee. Myös itse olen saanut niistä nauttia. Mutta erittäin hieno pelimies on kyseessä ja toivotaan, että uran kehitys jatkuu siellä Floridan puolella ja Florida myöskin playoffeihin pääsee. Niin, ja toivottavasti pääsee nostelemaan sitä kannua, koska sen tiedän, että se on hänen se ykköstavoite. Ei sen tavoite ole, että hän välttämättä voittaa sitä jotain erikoishenkilökohtaista palkintoa. Kyllä se isoin palkinto olisi se Stanley Cup hänelle. Niin, ja kaikki me sitä Sassalle nimenomaan toivotaan tsemppiä loppukauteen. Sassa, mutta sitten hei, kolmas erä. Maali ollaan takana. Nyt täytyisi löytää se paras vaihde tuon kolmanteen erään Tapparan osalta. Joo, nyt täytyisi löytää parasta tuohon. Ja nimenomaan meidän pitäisi pikkasen pystyä nostamaan sitä liikettä. Pikkasen pystyä vähän aggressiivisemmin karvaa. Nyt saatiin niitä jäähyjä jo, jopa tuomareidenkin avustuksella hiukan, mutta nyt saatiin jäähyjä jo. Ja päästäänkö vielä aloittaa vielä kolmas erä ylivoimalla. Siihen napsu ja sitten vaan ohitte. Niin, ja ehkä syöttöjen laatukin on ollut tänään meillä vähän, ei ole ollut ehkä ihan sitä parasta niissäkään. No meillä ei ole ollut niin paljon aikaa, että me oltaisiin pystytty hakemaan, niin tällä hetkellä ei ole ihan pakeilla ehkä semmoinen, että meillä olisi kiekko koko ajan hallussa. Siellä tulee tiukkaa karvausta ja me joudutaan vähän purkaan tuota peliä, niin toivottavasti koko olisi hiukan väsyneempi, me saataisiin vähän enemmän aikaa, me saataisiin pikkasen enemmän aikana meidän pakeille ja syötä kohilleen, niin saataisiin laadukkaampia hyökkäyksiä. Ja nimenomaan tässä täytyy antaa kreditti KK:lle, koska KK on pelannut erinomaisen ottelun.
Oi, ja ne, sen takia me ollaan ollut vaikeuksissa. Ja pelaa aggressiivisesti. Tuossa on hyvä kiekko peli meillä. Mä tykkään tuosta KK:n tyylistä, että ne pelaa kumminkin. Ei ne peruuttele tuolla noin. Ne pelaa koko ajan, niin tota on ilo katsoa. Pitäisikö Tappara nyt nostaa karvasta tuohon kolmanteen erään? No ne vois vähän koittaa samalla lailla karvata kuin KK, koska ei se KK:nkaan pakisto, ei se nyt niin ihmeellinen ole. Ne pelaa, me annetaan vähän ennen liikaa aikaa niille nytten kiekotella ja tehdä omia juttuja ja ollaan annettu vähän liikaa niiden pelata niin sanottua omaa peliä. Nyt voitaisiin vähän yllättää ja ruveta vähän nostamaan karvausta ja pikkasen aggressiivisempia olemaan, niin me saataisiin sinne paljon enemmän virheitä. Ja kuten sanottu, niin ei olla oltu vielä parhaimmillaan tänään, mutta toivottavasti kolmannessa erässä tämä nähdään. Kyllä me ollaan ja niin uskotaan. Joukkue siellä valmistautuu, kuten kuvasta näkyy. Ja niin mekin valmistaudutaan kolmanteen erään, eli nyt Telia TV:n tai C-moren pariin ja sitten pelin jälkeen jatketaan Kirves-Liven studiosta. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara.
Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea
se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi.
Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara.
Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea
se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi.
Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Näinhän se on, että maalilla pääsee haastatteluun. Aika maukas voitto, melko vaikein alun jälkeen. Lassi Vanhatalo, voittomaali tilille tuossa. Aika lailla viime hetkellä taitaa olla makeat tunnelmat. No tosi hyvät tunnelmat. Että näytettiin luonnetta ja ehkä vähän tahmeet kaksi erää jäähyä puoli ja toisin. Mutta sitten kolmannen erää päätettiin toisella erätalolla kopissa, että hoidetaan tämä ja näytettiin luonnetta. Ja sitten maalista, niin ei sinne tarvitse laittaa mailla väliin. Peltola Kuusela ihan ok. Kieltämättä oli aika ok, oli kyllä yksi hienoimpia maaleja tällä kaudella. Kyllä, se oli ihan kiva viimeistellä tyhjä. Satuin olemaan tuossa, kun se ylivoima alkoi, niin te kävitte vissiin vähän läpi siinä ylivoiman pelaamista. Minkälaisia keskusteluita siinä penkillä oli? No siinä oli paljon kuvioita, mutta siinä vähän tuli sekakentällinen kentällä, kun maali tuli. Että hyvä, siis kyllä noi veijerit tietää, mitä ne tekee. Mä aloitan mailla vaan lapaava jää. Olit oikeassa paikassa. Se on sun paikka ollut siinä maalin edessä. Tässä on ollut ehkä pikkusen semmoista kuivaa kautta viime aikoina. Miten hienoa oli itsellekin onnistua? No tosi hyvä kaikin puoli. Että kyllä se on ihan, että mitä tekee kaukalossa, niin sen mukaan saa tulostakin. Että vähän ollut vaikea jakso niin kuin kaikin puoli, ei oikein mitään tullut aikaiseksi. Eikä sitten maaleja eikä mitään muutakaan oikein tapahtunut. Ja nyt parempi peli tänään ja saa onneksi palkinnon maalin muodossa tossa. Ja tosiaan joukkueeltakin aika nousujohteinen esitys. Tässä on nyt sitten mielenkiintoinen viikko, kauden kolmas paikallispeli perjantaina. Miten erikoinen ottelu on sitten luvassa, kun Ilves tulee vastaan? No itsellä ainakin erikoinen, kun taitaa olla eka paikallispeli itselle tällä kaudella. Kaksi ekaa jo pääsin kautta jouduin huilaan, että kiva päästä pelaamaan. Ja no se on meidän paikka iskeä taas. Nyt ollaan saatu voitto tähän ja viikko aloitettu voitolla, niin se on hyvä jatkaa hipaa vastaan. Että varmaan ihan makea peli tulossa, vaikka ei katsoja joukko. No joo, yleisö puuttuu, mutta Kirveslive näyttää onneksi tunnelmia täältä kyllä, mutta ei muuta kuin tsemppiä perjantain otteluun ja onnea tästä voitosta. Kiitoksia, kiitos paljon. Näin saatiin tämä homma pakettiin alakäytävältä. Vaikealta näytti pitkän aikaa Tapparan peli, mutta erittäin maukas voitto, kun KK kaatui. Ja tästä jatketaan sitten käytävän osalta lauantaina seuraavan Kirvesliven osalta. Taisin puhua vähän höpöjä tuossa siitä Kirveslivestä, koska on Ilveksen kotipeli perjantaina, mutta onneksi studion äijät on paremmin kartalla, joten Turri ja Juha jatkaa studiosta.
Kiitokset Kimmolle sinne alakertaan. Aina on hyvä meidänkin joskus olla kartalla. Me ollaan aina kartalla. No todellakin ollaan. Hei Tuukka, me puhuttiin sun kanssa, että paras erä Tapparalta on tulossa ja toisen erän puolessa välissä peli kääntyi meille ja puhuttiin, että nyt jatketaan hommia, niin otetaan voittoja. Jätkät teki työtä käskettyä. Joo, tässähän niinku rupeaa kuulostamaan hänen asiantuntijalta, kun sanoo, että meidän täytyy vähän aggressiivisemmin mennä, että me päästään kiekoille, että saadaan hyökkäyksiä ja saadaan pikkasen aikaa meidän pakelle, että me pystytään availemaan. Ja sitähän toi kolmas erä oli erittäin hyvä Tapparalta erä. Niin kun me dominoitiin toi kolmas erä, totta kai päästiin nousemaan ja voitettiinkin tää vielä, mutta todella hyvä erä. Sitten kaksi aivan huikeita maalia. Hyvä fiilis. Niin, niin kuin Lasa tuossa sanoi, että ihan ok syöttö Jukilta siihen. Niin... Joo, ihan ok syöttö, että Lapa jäähän ja nimi lehteen vai miten se menee, mutta totta kai Krissen loistava poikittais syöttö Jukille. Juki siinä korpuasennossa pistelee vielä Lasalle tyhjiin siihen, niin kyllähän, no, helppohan se olisi sanoa, että tämä on harjoiteltu kuvio, mutta todennäköisesti kyllä siellä niitä vähän vatvottu ja aika hieno lopetus. Oli erittäin hieno erä. Mutta niin kuin puhuttiin sun kanssa, että nyt pitäisi Tapparan nostaa karvausta, niin nyt sitä karvausta nostettiin. Saatiin riistoja hyökkäyspäässä ja sitä kautta peli meille täysi. Joo, ja nythän me saatiin ne pakit luovuttaa sitä kiekosta. Ei ne KK ei oikeastaan päässyt mihinkään. Nyt me päästiin niihin pakkeihin kiinni, mitä ne tuossa melkein kaksi erää kerkeästi kiekottelee sitä. Niin siinä puolentoista erää niin me ei päästy niihin kiinni. Niin, ja nyt kun me pystyttiin, saatiin vähän enemmän karvausta, jalkoja vähän liikkeelle, niin rupesi tulemaan virheitä. Niin, jos haluaisi Hokijarkonia tässä vähän puhua, niin nyt oli niin sanottu nousujohteinen peli. No, sitähän se oli ja mä veikkaan, että tuolla kopissa on aika hyvä fiilis nyt. Totta kai valmentajat ei ole tuohon alkuun tyytyväisiä, mutta millainen tämä nousu oli ja millainen lopputulos, niin mä veikkaan, että nämä on niitä, mitkä nimenomaan kasvattaa jatkoa ajatellen. Ja perjantaita ajatellen paikallispeli, niin ei tämän parempaa lopputulosta voi olla. Joo, ja siis KK oli erittäin hyvä ottelun alussa ja oltiin vähän köysissä, mutta edelleenkin hyvin puolustettiin. Ei sieltä ihan hirveän montaa vaarallista maalipaikkaa sitten kuitenkaan tullut. Ei, ja siis KKhan pelasi tosi hyvin siinä alussa. Pelastaa. Me oltiin ihan aseettomia, me ei keritty oikeastaan mihinkään. Tähän kääntyi ihan täysin, että KK karvas meidän pakkeja ja meidän pakit oli kusessa kiekon kanssa. Me ei pystytty availemaan sitä omille sitä peliä, me jouduttiin vähän purkaa. Tämä kääntyi ihan täysin. Nyt meillä oli vähän enemmän aikaa, kun KK rupesi. Se momentumi kääntyi ihan täysin tässä koko niin kuin pelin aikana. Mitä se nyt puolitoista erää käytännössä oli, viimeinen erä nyt paras esimerkki, koska se toisen erän loppu oli jäähyllyä ja sun muuta, mutta tämä viimeinen erä, niin se kääntyi ihan täysin meille. Nimenomaan näin, ja sun kanssa tuossa puhuttiin kesken ottelun, että ei ole Kristu Tanusta tänään ihan samalla tavalla näkynyt kuin aikaisemmin, mutta sittenhän rupesi näkyä. Siitä rupesi näkyä, yksi hieno yksilösuoritus siinä, huikea syöttö taas Kallelle, ja Kalle pisti sitä yläpöntön, erittäin hieno maali. Nyt me mennään siihen maaliin sitten seuraavan nimenomaan tähän. Sieltä maalin taakse ja samasta kulmasta syöttö ja Kallelta aika lailla täydellinen viimeistely tuosta paikasta. No oli ja tossakin Krisu jättää siinä pari jäijää ja ei se edes kattonut. Se tiesi missä Kalle on, pisti sinne takaviistoon. Eihän tuohon nyt voi kukaan, jos ei kukaan muukaan tiennyt, että syöttö lähtee tonne noin, niin huikea maali. Oli erinomainen maali. Oli. Sitten 3-2 maali Lassi Vanhatalon ylivoimalla. Krissen poikittaissyöttö Jukille ja Juki aika lailla klassinen polvi jäähän ja sieltä takatolpalta Lasa tyhjiin. Erittäin hieno maali. Lasan sanoi ihan ok. No on toi ihan ok tosta laittaa. Mutta mikä taas tuotti tämän ylivoiman, niin pakko nostaa jälleen Tanus. Jouduttiin niin. rikkoon häntä siellä ja vähän samanlainen kuin viime pelissä, että eikä se syöttää sen toisen ja ottaa sitten jäähymistä. Sitten kaveri pääsee tietysti
ratkaisen pelin, mutta hyvä tason nosto hänelläkin tosiaan, ei kauheasti näkynyt kahteen ekaan erään ja sitten tuommoinen tason nosto tähän kolmanteen, niin pelimies. Niin ja siis koko joukkue nosti tasoa kolmanteen. Koko joukkue, mutta tämmöinen yksilö, joka pystyy myös tekemään niin kuin tulosta sinne tulostaululle, niin silloin häntä voi nostaa. Ja siis ihan ehjä porukka, mä en tiedä tapahtuiko Bladille jotain vai mitä oli, mutta ainakin siellä yritettiin vähän tiivistää porukkaa ja se tuotti nyt tänään tulosta, että vähän tiivistettiin. Niin aika Jupekin muutti vähän tuohon loppuun, sit kun mentiin maalijohtoon, niin kentällisiä siellä oli Rauhalaa ja Puhakka sai enemmän peliaikaa loppuun. Niin hieno nähdä, että noi nuoretkin nostetaan sit siihen isoon rooliin lopussa, kun ansaitsee paikka. Ja se on nimenomaan sitä valmentamista, niiden pitää nähdä, ketkä siellä pystyy pelaamaan. Tässä on kumminkin pelattu jo runkosarjaa aika paljon, niin nyt täytyy löytää niitä oikeita äijiä. Ja sitten mikä tänä vuonna on varsinkin ollut, että siellä kuumat pelaajat on kentällä. Kyllä sinne koko ajan yritetään etsiä niitä. Ja tänään haluan nostaa ykkösketjun meillä. Se oli koko pelin meidän paras. Periaatteessa ainoa, joka pystyy silloin ensimmäisessä ja toisessa erässä niin kuin luomaan koko ajan pientä edes painetta sinne. Ja sitten tietysti kolmannessa ratkaisurooleissa, niin hyvä peli niiltä. Joo, ja nimenomaan vielä, jos yksi pelaaja nostetaan, niin kapteeni Peltolalta oli erinomainen esitys jälleen kerran. Oli. Uhrautuvaa, blokkeja, hieno syöttö voittomaaliin. Ja hyvin haastoja, piti kiekkoa kulmissa. Kyllä, erittäin näkyvä. Erittäin näkyvä. Tästä on hyvä jatkaa sitten kohti perjantain paikallispeliä Ilveksen isännöimään sellaista. No tämä oli niin kuin paras viikon aloitus, mitä periaatteessa voi olla. Totta kai olisi se kiva, jos olisi 60 minuuttia ehjää peliä ja vietäisi 60 minuuttia, mutta tänään oli tämmöinen peli. KK aloitti hienosti ja me pysyttiin, roikuttiin mukana ja käännettiin peli sitten lopussa meille ja 3 pistettä. Tästä on hyvä jatko. Niin ja kyllähän tuommoista KK-tasosta joukkuetta vastaan, niin arvoista 60 minuuttia mikään joukkoja hallitte. Ei, ja siis KK on hyvä porukka. Kyllähän se nähtiin, että ne pelaa hyvää lätkää tuossa noin. Että täytyy myös, kyllähän tänään, että ne vei peliä, niin sehän on myös heidän hyvyyttään. Ja siellä on hyviä pelaajia. Kultakypärä, Oksanen, sitten Toomas. Niin kyllähän ne oli näkyviä koko pelin tässä näin, että vaarallisia ja pystyi myös luomaan ja niin muutenkin KK-porukka, niin hyvin ne pelas, mutta tänään se ei ihan riittänyt, että onneksi meillä oli vielä se yksi vaihde tuohon kolmanteen ja varmasti siellä jotain oli kopissa tehty jotain asioita ja pystytty sytyttämään se, että hei jätkät, nyt hoidetaan tämä peli. Mutta se oli kliinistä työskentelyä kolmas erä ja sitä kautta 3 pistettä ja kuten sanottua Junnu Vainiolla päätettiin tämäkin peli. Kyllä, että sitä on aina kiva kuunnella. No, se on se ansaintalogiikka, joo, mitä Ville aina sanoo. Tapparan ottelut tosiaan jatkuu perjantaina Ilvestä vastaan ja Hakametsässä 18.30. Ja lauantaina sitten Tappara Sportti kello 17. Ja ollaan Tuukan kanssa Kirveslivessä sitten vartuili 4 alkaa. Hienoa. Pääsee tällä viikolla toisen kerran tänne näin. Saa katsoa peliä paikan päällä. No, se on nimenomaan näin. Mitäs keksitään lauantaina? No, en tiedä. Lauantai pitäisi varmaan jotain piparijuttuja yrittää keksiä. Niin lauantai saunaahan aina puhutaan, niin pitäisikö meidän sauna tänne sitten keksiä? No, en tiedä. Jotain voitaisiin nyt kehitellä, että ettei mene niin vakavaksi tämä touhu. Nimenomaan näin. Mutta nyt jälleen kerran hei, aika kiittää kaikkia katsojia seurasta. Kiva, että olitte mukana ja lauantaina jatketaan sitten Kirvesliven parissa. Kiitos Tuukka myös. Hei, kiitos minunkin puolestani ja erittäin hieno ilta ja jäi hyvä fiilis taas. Tämä oli ehkä semmoinen niin kuin itsellekin niin hyvä, ei nyt viikon aloitus, mutta tässä kohtaa niin tästä on hyvä jatkaa. Me tullaan myöskin hyvällä jalalla sitten lauantaiottelu. No, todella. Kova lataus. Kiitos seurasta ja lauantaina jatketaan. Kiitos.